Parturikampaaja Henna Koskinen, Playa del Inglés. Taika, tattoo, hair ja piercing. Elikkä, mitä se tarkoittaa? Eli tatuoinnit, parturikampaamopalvelut ja lävistykset Playa del Inglésistä. Myös suomen kielellä. Kuinka kauan sä oot ollut täällä Gran Canarialla? Gran Canarialle tulin 2009-2010 talvi oli ensimmäinen. Joo. Ja sille tielle jäi. Miksi? No, kaikki varmaan ottaa ensimmäisen vastaus on se mies, mutta se ei ollut se päällimmäinen syy, vaan sitten aurinko, hyvä fiilis, mukava rento elämäntapa. Mutta töitä piisaa ympäri vuoden. Joo. Kyllä. Tietysti on aina ne hiljaiset hetket. Mm. Kausi hiljenee huhtikuussa, ja, mutta kesällä on. Silloin on nuoria paljon ja muu Eurooppa on sitten lomailee, niin silloin on enemmän tatuointipuolella. Joo. Että mulla on hiljaisempaa kampaamopuolella, mutta tatskapuoli on se, mikä pyörii paremmin kesällä ja kampaamo pyörii paremmin talvella. Mm. Meillä on vähän 50-50 kundien kanssa. Mä painan talvella duunia ja ne kesä. Jes, kehuppas itseäsi. Onko sulla, voiko parturikampaajan kehua itseään muuta kuin, että olen kuullut, että olet todella hyvä? Toivottavasti pitää paikkansa. Onko jotain, voiko parturikampaajan kehua jotain tiettyä osa-aluetta esimerkiksi tai jotain? Mä oon ehkä hyvä ihmisten kanssa. Mä tykkään ihmisistä olla ihmisten kanssa. Et se asiakaspalvelu on kaiken A ja O myös siinä. Missä tahansa asiakaspalvelussa. Sulla on täällä myös muita kuin suomalaisia asiakkaita, eikö totta? Kyllä. Mites, onko hiuslaadussa eroja? Huomattavasti, kyllä. Espanjalaisilla hiuksethan tietysti on hyvin erilaiset kuin suomalaiset. Mikä se ero on? Siis paksut, karkeet. Yleensä paljon hiusta ja se on toki espanjalaisiakin on erilaisia. Olen tavannut myös ohkihiuksisia espanjalaisia. Ja eihän se aina mene. Myös suomalaisissa on tosi paksuhiuksisia, että ei mene aina niin. Että joskus on ollut niin paljon jollain tukkaa, että ei mahu altaaseen. Mutta kaikki pitää aina keksiä keinonsa. Joo. Miten olet pärjännyt? Hyvin ollaan pärjätty. Ei ole ollut vielä niin tenkkapuota iskenyt, että ei olisi kikkoja löytynyt. Mm. Mites sitten talvella on suomalaisia asiakkaita? Onko jotain tiettyä ryhmää, mikä on se enemmistönä? No, talvella on enemmistö eläkeläiset. Monesti ne, jotka talvehtii täällä, on kuukaudesta kuuteen kuukauteen. Niin totta kai tarvitsevat myös kampaamopalveluita. Mm. He ovat semmoiset vakioasiakkaat, tulevat joka vuosi tänne lomailemaan tai viettämään talvea, niin käyvät. Mutta on myös turisteja, työntekijöitä, jotka on täällä talven duunissa, niin he käyvät myös. Ja ihan perusturisti, joka tulee tänne 8 viikoksi? Niin... Heitäkin on. Hmm. Tässä ehkä vähän vähemmän kuin aikaisemmin Greenfieldissä oli. Joo. Siinä on aurinkomatkan toimisto tietysti tekee sen. Hmm. Mutta se on, kun jos aikoja joutuu myymään kauhean pitkälle, niin turistille ei ole aikaa odotella. Eikä aikatauluttaa. Niin, tietysti. Mites miehet ennen vanhaan, kaukaisina aikoina, miehillä oli tapana käydä ajattamassa parturikampaamassa tai parturissa? Onko se täysin kadonnut kansanperinne vai? Ei, se oli ehkä katoamassa. Varsinkin niin kuin suomalaisessa kulttuuritaiteen. Mutta se on tulossa vähän uudestaan muotiin. Et on ympäri Eurooppaa on tullut barbershopeja ja tehdään, muun muassa liittyy monesti tatuoinnit niihin, että niistä on tullut uusi tämmöinen fashion juttu, että kundit tekee makeita pompadour-tukia ja parranajoja ja se on nykyään oma genre.
Meillä ei valitettavasti vielä, mutta se on mun haave, että jonain päivänä mulla on barbershop. No mites Taijan tulevaisuus? Onko teillä jotain ihmeellisiä muutoksia? Toivotaan, että ensi talvena meillä on vähän isompi tila. Eli tässä tilassa on ulkopuolella, mutta tässä nämä lupa-asiat on vähän aina pitkissä kantimissa Espanjassa, kun ollaan. Niin. Mihinkä tarvitaan isompaa tilaa vielä? Onhan täällä tilaa. Eli tähän puolelle tulee tatuointi, mikä alunperäinen suunnitelma oli, että tämä puoli tulee kokonaan tatskahommaa ja tuolle puolelle tulee, johonka tulee ehkä muun muassa se parturituoli, johonka ehkä voidaan tehdä sen jälkeen paranajoja. Ja toivottavasti kaveri. Toinen kampaaja. Mutta odotellaan, että mitä ajutte Mentto sanoo. Kunnalta, kaupungilta pitää saada lupa siihen, että saatte ottaa ton puolen tilan myös niin kuin ammattikäyttöön. Kyllä on jo ollut pari kertaa. Ennen kuin taikaa oli olemassa, niin teki mieli heittää jo pyyhke tiskiin, että nyt loppu, mutta en antanut periksi ja tässä ollaan. Rohkea likka. Ja periksi ei anneta. Kyllä, periksi ei anneta. Siis mulle siitä selviää. Kiitoksia Henna haastattelusta ja onnea yksivuotissynttäreiden johdosta Taijalle. Kiitos.